5C Aquadori. Ihan niinku isompaa mallistoa Aquadorilta. Iso vene käytännössä. Niin. Aivan, joo. Sitten erikoisuutena on toi Garminin kamera tuossa takalipassa. Ei tarvitse sit käydä katsomassa perälaudalla, että kuinka lähellä ollaan. No, tää on aika kiva kyllä. Ja säädettävästi se niinku voi jättää ihan mihin asentoon haluaa. Niin. Tuolla raollaan tai kokonaan auki. Siinä on ohjaamo aika paljon. Siinä on toi... Aika paljon. Täällä on tietysti hallintalaitteet koneelle. Eli kun on 2 konetta, niin on 2 vipua. Kaasukahvaa niin sanotusti. Ja sitten voi halutessaan, niin se helppo ominaisuus näissä TDI-koneen kaukkarissa on, että voit painaa yhden kahvan hallinnalla, niin toisen saa pois tieltä ja sitten voit käyttää molempia koneita yhdellä kahvalla. Se vähän helpottaa, kun joissain on sitten, että pitää molempia kahvoja ja sitten ne saattaa mennä vähän eri tahtiin. Muuten sitten on sähköiset käynnistykset. Sitten on tietysti hätäkatkaisija. Molemmat avaimet menee tonne. Periaatteessa sama avain molempiin, mutta 2 niitä aina tarvitaan. Sitten on keulapotkuri. Ja sitten on vähän tähän joystick piloting eli Axius on näissä isommissa veneissä sen nimi. Ja siihen vähän hallintalaitetta, eli Skyhook on sitten taivasankkuri. Autoheading pitää suunnan sitten, että jos haluat mennä tiettyyn suuntaan, niin se korjaa aina. Pitää suunnan vakiona. Tässä on tää Garminin iso näyttö. Joo. Se. Eli tää on isompaa Garminin mallistoa, mutta sillä ei ole sinänsä niinku toiminnoilla väliä, vaikka olisi isompi tai pienempi, niin periaate on aina sama. Joo. Tää on toi 12-tuumainen ja se on hyvin toimiva. Et siihen saa sitä videokuvaa tuolta takaa, saa kaiut, kartan, konetiedot. Se on semmonen keskustietokone vähän niin kuin veneessä. Niin. Joo. Sitten siinä on, joo just. Joo. Sitten voi halutessaan niin saa yhdistettyä kaiken näköistä radioa ja videosignaalia ja kaikkea. Et nykyään se kehittyy niin paljon, että kohta pystyy hallitsemaan melkein koko venettä. Niin. Tämä on perushallintanappaime. Sitten siellä on defrosteri ja tää on kattoluukulle. Sitten on ihan perustuulilasin pyyhkijät, paneelivalot, kulkuvalo, tankkurivalo, töötti. Sitten on ihan perusmittaristo, missä on kierrosluku molempien koneiden. Sitten on trimmikulma koneiden eli perävetolaitteen kulma, missä kulmassa ne on. Sitten on ihan kelloa ja sitten on polttoaineen määrä. Nämä periaatteessa kaikki tiedot tulee myös tänne Vessel Viewhun, joka on vähän niin kuin digitaalinen versio näistä mittareista. Siellä näkyy kaikki samat tiedot ja vielä vähän enemmänkin. Eli tuntuu siltä, että on aika mahdoton eksy mihinkään. Niin, sekin on tietysti aina merikortti mukana ja vähän taitoa käyttää merikorttia ja kompassia, niin se on aina se perusedellytys. Tää on vissiin aika helppo kumminkin sit ohjata. On, että se tuntuu tässä kun istuu. Yleensä keskiluokan veneissä rantautimella tommonen voi olla vähän hankalampaa. Sitten on Axiukseen sen verran vielä, että täällä penkin vieressä on itse joystick sitten. Sitten voidaan painaa joystickista ihan mihin suuntaan vaan, niin vene voi pitää keulansa vaikka menosuuntaan ja sitten voit laittaa sivulle, niin vene menee sivuttain. Tai sitten diagonaalisesti 45 asteen kulmassa, niin se menee 45 asteen kulmassa. Ja keula pysyy koko ajan samaan suuntaan. Siihen on aika hyvää tilaa saatu sitten niin kuin ihan nukkumista varten myös. Täällä on sanottu master bedroomi. Tää on niinku sänkönä vähän pienempi, mutta on korkeampi ja tilavampi ja säilytystilaa paremmin. Ja tässä on sitten täällä on suihku. Joo, ja täällä on sitten vessa. Joo. Eli ihan WC istuu sähköinen WC ja sitten vähän sama kuin suihkussa, että yksi pesuallas ja videosuihku. Tää on periaatteessa ihan niinku kabiinivene ja se on sitten vähän sporttovene. Just.
Se hauskin osuus on koko veneilyssä, että pääsee oikeesti veneilemään kunnolla. Joo. Pääsee on aina vähän semmoista fiilistelyä ennen tätä. Sitten on ihan, että kun on vähän mukitelineitä, niin sitten saa vähän isompaa pöytää vielä. Niin laskutilaa saa enemmän. No niin. Joo, se on taas yhdet messut takaa. Venemessut tällä kertaa. Ja Tänään oltiin venemessuilla. No joo, ensimmäiset venemessut. En ole ikinä ennen ollut venemessuilla. En ole minäkään ja jotenkin tuntuu, että oli vähän liian nuori. En mä tiedä. Niin. Se voi olla. En mä tiedä. Oli ihan siisti käydä venemessuilla ja katsoa. Ei ymmärrä vaan veneistä niin paljon ehkä. Siellä oli komeet vehkeet ja kalastuksesta. Oikein perimavehkeisiä saakka. Joo, kyllä siellä joka puolella oli iso jahti ja näin poispäin. No yhdestä veneestä saadaan sitten kesällä vielä laitettua hienot systeemit, kun päästään vesillä sen kanssa, niin saadaan kuvattua oikein kunnolla. Parempi video setti siitä. Katsotaan sitä sitten. Nyt ei uskaltanut koskea paikkoihin, kun veneiden hinta oli parhaimmillaan 2 miljoonaa. Niin Joo. sitten on vähän... Olisi loppunut tosta. Siinä on likviditeettiongelmia. Niin, tullut ongelmia, Samari. Pikkuinen naarmu kylkeen, niin oho. Joo. Mutta ei mitään. Näihin tunnelmiin ja me lähdetään taas takas Turkuun päin. Joo. Seuraavaa videota. No niin. Moro. Moro.